taistelee hieman tasaisesti silmulla. On kakkosmutka, mutta suorta lähtee kyllä kuin tykin suusta ja on siinä jo useamman auton mitä verran kyllä eroa tekemään. Sitten tapahtuu siellä kahden auton välillä. Koska kuitenkin molemmat sieltä matkalta jatkamaan, mutta tämä tekee hyvää vaan entisestään Suortalle, jonka johtoasema siinä nyt vankistuu entisestään. Aulikki Hämäläinen pitää tällä hetkellä kakkospaikkaa. Ja on 74 ilman Pekkainen on kolmosen. Sieltä tuolla täytyy. Tervo Kierpäin kuitenkin jo varmastikin noin 100 metrin verran siltä kakkospaikalta. Hämäläisen ja Pekkarisen kesken. Suortan johto näyttää siltä, että kasvaa vaan entisestään tämän toisen kierroksen aikana. Ollaan jo noin kierroksen puolin välissä, joten vaikuttaa erittäin hyvältä Suortan lähtövoiton suhteen. Pekkarinen on nyt toisena ja Aulikki Hämäläinen pitää tuota kolmospaikkaa, kun tullaan viimeisiin muttiin. Sieltä Suorta oikealla pääpuolella ja Rumpulin lähtövoittajana. Ilman Pekkarinen ja kolmanneksi Rumpulin tulee ja Aulikki Hämäläinen, Kotkan urheiluautoilija. Neljänneksi auto. Välittömästi komennus lähdetään viemään tätä lähtöä eteenpäin. Kykkänen kärjessä ja Klementtila seuraa häntä siinä kakkospaikalla. Harrastuksista todettakoon. Autourheilun lisäksi harrastelee teatteria, potkupalloa ja pyykinpesua. Se onkin muuten mielenkiintoinen harrastus. Ja tuki aina Kykkäsellä. Aika hyvät tukijat taitaa olla, kun katsotaan tuota menoa samalla siellä sitten kakkospaikalla tapahtuu. Selvä auto 44. Siinä saamaan vähän pyörähtää ja näin ollen tuo kakkospaikka menee sitten uusiksi. Tällä hetkellä kakkosen Heidi Gronlund. Tosiaan Kykkäsen tukijoista M-Racing, Rautakorpi Racing, Jokkiset, GST, Äiti, ja Lyyli ja Nita, huoltomiehet ja nainen. Edelleen mennään Kykkäsen komennuksessa. Toinenkin kierros alkaa olla jo voiton puolella. Kakkosena edelleen Heidi Gronlund. Pystyykö Klementtila pitämään tuo kolmospaikkansa? Eero Taaksepäin ainakin on suhteellisesti kuvallisesti tuntuinen, joten sikäli ihan hyvältä näyttää. Sieltä sitten Riina Kykkänen ampua ruutulipulle ensimmäisenä tästä kierroksesta. Sieltä tulee sitten Heidi Gronlund. Se on myös 2.05 toiseksi ja täältä sitten
hetkellisesti oli Milla Näränen, pystyykö Milla tuon kakkospaikan pitämään? Kyllä pystyy, kun tullaan kakkosluokasta ulos ja tämä tekee erittäin hyvää kyllä Klemettilän kilpailulla. Hän saa sen siellä revittyä itselleen vähän johtoa, kun siellä nyt kova taistelu kakkospaikasta, mutta jäi kärkipaikalta sitten hieman halpaa virheeseen, sortuu siellä Klemettilä ja menettää tuon kärkipaikan, putoaa aina kolmanneksi asti. Kärkipaikan sieltä nyt sitten itselleen lunastaa. Autossa 31, Heidi Kronlund. Ja nyt on tiukka taistelu sitten noista muista sijoituksista. Siellä on saatu 2, 3, 4 ja 5. Aivan perässä. Ja mitä tapahtuu nyt sitten Kaisa Pelkoselle? Hyytyy vähän tästä pääsuoralla, putoaa siinä 1 pykälän verran. Ja sitten siellä yhdessä autossa nousee Pelti